tällä kertaa. Mahtava hyppykeli ja sitten ajellaan Itä-Luupilla, yritetään päästä takaisin rantaan. Oi et. Niitä takaisin ylös. Majakalle, niin olisi ihan hyvä. Joo, 150 luppia myöhemmin. Hyvällä mäihällä pääsen tuonne rannan tuntumaan ainakin. En tiedä. Katsotaan. 150 luppia myöhemmin. Kyllä mä pääsin puoleen väliin asti. Tästä kävellä. Mukava reippailu. Kyllä. No niin. Leijan pakat. Kohta. Sitten kävellään. Hyvä pikku reippailu. Mihinkä kiinni. No, tuohon käteen otan Firesurferin reippu, kun siihen saa laudan kiinni. Ei tarvi muuta kuin sellainen kämmä kato. Käveleskelemään. Ei oo pahoja, niin mä härsin. Mutta mä en kyllä lasken tää härsiksi, oli niin hauskaa. Ja niin makia ilma, ettei haittaa yhtään kävellä. Let's go! Ai, ollaan vähän matkaa kävelty. Tämmösiä mahtavia hyppyreitä. On kyllä.